Need to hear that. Need to hear that. Need to hear that. Olisi purettuna autot. Janiku 99 kanssa. Tässä värkättiin. Nyt se näyttää tältä. Siellä on takapenkki paikallaan ja laitetaan tänne vähän valoa, niin jos näkisi vähän paremmin. Vahvistimet siellä nyt on vielä ja tämän lähti tavaraa pois pihan täydeltä. Semmosta. Tältä se näyttää tältä varapyörämontusta. No tänne oli jäänyt vähän pihit vielä. Mutta joo, se olisi nyt purettu. Tyhjä on. No juu, eikä tässä muuta. Tässä on tukipaloja kotelolle ja pari akkua lähti. Ja siinä on 8 passoa ja täällä on tää kotelo. Kaksiosainen kotelo tosiaan. Joo, mutta eipä tässä nyt muuta.